mä päätin lähteä Turkuun Defendo-seminaarille. Siellä oli tämmönen Defendon henkilösuojelusseminaari. Ja miehän tarvii irtiottoja arjesta, niin tää oli mulle se tapa ottaa irti arjesta. Liian aikaista. Tää käänty tästä, jos toinen nyt pistää vastaan ja jäpittää. Ja mä yritän kääntää se vaan kädellä. Pistetään vastaan. Niin en mä saa sitä mihinkään. Eli jos mä teen vaan kädellä sen liikkeen näin. Se pitää tulla niinku koukku yölti. Eli voimatuotto tulee keskivartalosta. Nyt se onnistuu. Ja nyt kun se on ulkona tuo linjas, nyt mä menen sinne sisälle. Näin. Moro! Moro! Mitä äijä? Eipä mitä. Vitu hyvä. Tää on tuttu haju. Tää on näitä mies. Kyllä. Tällä kertaa siellä oli tämmönen VIP-henkilösuojauskoulutus, missä harjoiteltiin sitten tämmösiä henkivartijatilanteita. Kävin vain ja ainoastaan sitä varten, että Alona rupeaa olemaan niin suosittu, niin se tarvii nykyään henkivartijaa. Samalla mä sain sitten käydä FinFighters Gymillä, eli mun perustamalla salilla. Vuonna 2001 perustettu sali, 2000, en mä edes muista, mutta anyway. Niin pääsin käymään siellä moikkaamassa kavereita. Se oli tämmönen treeniloma. Mä sain niinku pyhittää kokonaan treenille tän kyseisen käynnin. Tammi helmikuun koette siis sivuisille melkein paikkaan. Nyt jumalauta painitaan. Räppi. Oh. Oh. Nate Dogi omalle. Oi. No niin, toisen päivän aamu alkaa tästä. Olen tossa Jarkolla yötä ja nyt menen hakemaan jotain pientä purtavaa aamupalaksi. Sitten menen takas sinne TFV Turkuun, missä tää Defendo-seminaari jatkuu. Saas nähdä, mitä tänään keksitään. Tää ei pitää koskaan, tää Naantalin aurinko. Sinne mä menen. Meidän aamupalapaketin ja silti. Thank you.
näin, niin kun mä teen sen tältä puolelta. Näin, niin nyt se ei lähde tonne suoraan painamalla, kun se sormi jarruttaa. Eli mun on pakko tehdä yksi. Nyt se ote on rikki. Täällä ei oo enää mitään, nyt mä vedän sen suoraan taakse. Kuoren nahat samalla siitä sormesta sillä tavalla. Salaista treeniä täällä. Tälläkö tehdään mestareita? Kyllä. Tällä? Kyllä. Tää on se avainsalaisuus. Kierrä käsiä. Mitäs menee Teemu? Näytä palaa. Haluatko 6 palaa vai 1? Näytä. Oi, sieltä se tulee. Onpa kumma. Missä mennään treenikaudessa? Vielä mennään jalkakuntoutuksen kanssa. Jalkakuntoutusta. Kaukokuslajitreeni. Mutta ilmeisesti kumminkin podataan käsiä sen aikaan, vaikka kuntoutetaan jalka. Yksi yläkropan treeni viikko. Yksi yläkropan treeni. Okei. Okay. Ja mitäs peruskunnalle tehdään? Pyörää kevyesti lenkkiä pikkuhiljaa nyt kun tuli juoksulupa. Niin. Viime viikolla tuli ihan. Joo. Miltä polvi tuntuu? Kyllä se. Se on 6. Niin, kyykky pääsee jo ton verran. Se on aika jees. Kauan nyt on mennyt leikkauksesta? 5 kuukautta ja kauan vielä jäljellä ennen kuin pystyy. No luoja tietää, mutta ei kerro, mutta toivotaan, että toukokuun lopulla pääsis niin oikeasti lajireineihin kunnolla. Oonhan mä nyt käynyt, niin kuin näkyy. Iron fistiin. Vähän lyömäs, mutta ei voi alasvientejä tehdä. Ja vähän ollaan käyty painimassa, mutta silleen, että hiukan alta, hiukan päältä, ei mitenkään kovaa. Ja matsi kunnos oot. Toivottavasti koska matsi olisi sitten marraskuun lopulla, joulukuun alussa. Ja se olisi niinku tarkoitus, että sitten kun alkaa lajireenit, niin oltaisiin tiiäksä silleen, että siitä pystyy nauttimaan. Mm. Vitsi, tää on kivaa. Eikä silleen, että yleensähän kun jengi on loukkaantunut, niin sit kun mennään lajireeneihin, niin sit se on sellaista tällaista. Mm. Vittu kun mä en jaksa. Vaan silleen, että sit, että hei, mä oon kunnossa, että tää on kivaa. Se on, niin kuin se on se tarkoitus. Painetaanko sama reenisuunnitelmalla nyt siihen asti, että lajireenit alkaa vai? Se vaihtuu melkein viikoittain. Viikoittain vähän vaihdetaan. Okei. Okay. Ei jauheta koko ajan samoja juttuja. No niin. Pyörä siellä nyt pysyy, se tekee hyvää jalalle. Ja niin. Saa turvotusta vekeä. Sitten hierontaa yritetään pakottaa saatana. Niin. Joka viikko. Se on hei kovaa touhua, se on kovaa touhua. Se on kovaa. Mut ei siinä. Muistakaa reeniä ja ohjeet juoda vettä. Teemu ei muista. Teemu ei, mut sä onneks muistutat. Niin, no, kyllä, mä yritän. Mä oon sanonut, että näin juo mistä muusta kuin krogilasista. Ja sähän juot. Mä en juo. Joo, eiköhän jatketa. Reissu oli tosi antoisa. Mä sain paljon uusia kavereita ja tapasin uusia ihmisiä. Oli kivaa. Näin myöskin paljon vanhoja kavereita, mitä en ole nähnyt muutamaan vuoteen. Ja oli tosi virkistävää käydä Turussa nyt sitten moikkaamassa niitä ja tekemässä vähän sitä, mitä haluaa. Mä oon huomannut, että musta on näin vanhemmiten ehkä tullut tämmönen kamppailulajin nörtti. Mä oon erittäin tämmönen vannoutunut ja puritanistinen vapaaottelija joskus aikoinaan ja uskon, että vapaaottelu on
ainut oikea tie mihinkään kamppailumaailmaan, mutta nykyään mulla on auennut aika paljon niin kuin ajatusmaailma ja käyn tosiaankin oppimassa uusia juttuja eri kamppailulajilta ja täytyy sanoa, että se kannattaa. Siellä saa aina uusia ideoita ja tapaa hyviä ihmisiä, joilla on samanlainen ajatusmaailma. Snygi on kotona. Tässä mä näytän teille tätä kuuluisaa miehen logiikkaa. Tästä on tällainen kissan kokoinen ämpäri, ei kun ämpäri, kun kattila. Ja sit se keittää 3 kananmunalta. Koska meillä on yksi tämmönen, tämän kokoinen kattila. Meillä oli muuten 2. Joo, se meni rikki. Ei. Anna mä nyt kerron koko tarina. Okay. Meillä oli 2 tämmöstä kattilaa. Okay. Mutta Alona, se keitti vähän, en mä muista, että... Jotain pohjaa, niin. Niin mitä sitten? Se keitti riisiä. Okei, okay, ja nyt kun tuolla on ruokaa... Aivan. No. Katkaisinko mä äsken sun? Joo. No. Niin, nyt täällä on riisiä, joka tästä koostumuksesta voisi kuvitella, että on ollut tää jonkun... Ja on tainnut taas muuten unohtua. No niin, sitten niin. Kun siellä on riisiä, niin sä et voi keittää sinne ei, mitään. Vaan, että mä en jaksanut nähdä sitä vaivaa, että mä tyhjennän tämän. Niin kun mä muistan, kun mutta, sä sanot... Joo, olen täysin oikeassa. Toi kattila on täysin tyhjä. Okei. Okay. Eikö toinen voinut laittaa vaikka pikkusen enemmän kananmunia? Ois. En mä tiedä. Mä vaan oon tämmönen, tiedätkö? Ja kun... sitten, onks toi niin, että kun tuolla oli mun riisi? Koska viimeksi kun me riideltiin tästä, niin sä sanoit, että sä olet siivonut kaikki omat jäljessä aina. Kun se ongelma on se, että täällä on muutakin kuin vaan sun omia jälkiä. Kun muut siivotaan sun jälkiä myös. Mut tämä on, hyvät naiset ja herrat, sitä miehen logiikkaa. Laukku on pakattu ja sulla... Mun jännittää ihan hirveästi, mä menen johonkin 2 tunnin matkalle. Ja sit tuntuu oikeesti silleen, että mä menisin niinku toiselle puolelle maailmaa. Mä menen Tampereelle. Mut ei ne niin. Mä tunnen sen mun suonissa. Jännittääkö oikeesti? Jännittää. Kun mennään 2. Mä hampaatkin tärisee. Mä tunnen sen mun suolissa. Päästään 2 vähän viettään aikaa. No niin, mun ja Alinan matka alkaa tästä. Me lähdetään Tampereelle. Mulla on siellä 1,5 tuntia huomenna Sportlife-tiimille. Ja me mennään tänään. Me mennään Kylpylään hotelliin yöksi. Vähän nautiskelemaan 2:n olosta. Älkää unohtako, että tästä reissusta tulee vaan yksi niistä sadoista reissuista. Onko tämä sun ja mun ensimmäinen reissu 2? On. Tidit. Ollaan perillä, toi ehti hypätä jo autosta ja... Sillä on jo vähän hoppu mennä tonne Kylpylään. Et sä malta odottaa mua. Mut joo, niin kuin mä sanoin siinä yhdessä postauksessa, että jos haluu lähteä niin kuin sillain reissuun, että viettää aikaa jonkun kanssa, niin ei sitä aina tarvi lähteä ulkomaille, että voi tehdä saman myös Suomessa. Niin kuin nyt me tultiin Tampereelle Kylpylään. Et me ollaan kyllä täällä aikaisemmin käyty, mutta me ei olla ikinä oltu täällä yötä. Meidän pitää mennä tähän hotelliin vastaanotolle. Heippa. Mulla on kiire mun hienon hotellihuoneeseen. 4. Nyt suljeudu. Kuulitko mitä se sanoi, mitä täällä on? Siellä on joku pelipöytä. Pelihuone. Pelihuone, mikä se on? Lasten pelihuone ja pomppulinna. Sitä meillä on. Se oli hyvä juttu. Onko meidän perillä? Oletko sä tosissaan? Mikä se on muodon? Juokse, herra Jumala!
Älä matki. Mutta hei, me mennään ensin syömään. Miten voi innostua jostain saunatakin? Mitäs odotat eniten? Ehkä sitä kylpylää mietin sitä. No joo, mä luulen, että sitä et saa. Ai, me saadaan olla yhdessä. Niin. Käy se. Mutta niinku sillä niinku no, täällä. Kylpylä. Tää hotelli on sellainen, ihan niinku sä olisit mennyt tietkö aikakoneella menneisyyteen. Tyyli 80- tai 90-luvulle. Tää hotelli näyttää meinaa ihan siltä, koska silloin kun mä olin lapsi, niin tää oli niinku upea huone. Alina on nyt tosiaan matkannut aikakoneella. Tänne Edenin vanhaan kylpylään. Kyllä. Katsotaas mitä leffoja siellä menee. Älä. Joo, se on tosi hyvä se. Näetkö kuinka vanhan näköisinä? Ei oo ihan Ikea-matskuu täällä. Avengers! Se on 12 hetkinen. Mä oon 9. Ei, kun mun pitää aina katsoa se Danielin kanssa. Sä voit tulla meidän mukaan. Mutta ei, koska kyllähän sä saat tulla. Avengers on, siellä on kaikki superheroit. Spider-Man, Iron Man, Thor, Black Panther, kaikki. Kysy siltä. No, okay. Moi. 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 Me oltais Alinan kanssa menossa leffaan. Mut siellä ei tuu oikein mitään muuta kuin toi Avengers. Onks sulla ketään, kenen kanssa haluaisit käydä kattoo vai haluatko käydä kattoo sen just mun kanssa? Mä siis kysyn sen takia, koska mä oon luvannut käydä sun kanssa. Et mitä sä... Ei voida kyllä sanoa sitä leffasta teille yhtään mitään, jos te et ole kattonut. Se oli muuten aika hyvä. Se oli aika hyvä, kyllä. Ei muuta kerrota. Muuta ei voi sanoa. Se oli hyvä. Käykää katsomassa. Nyt on meidän hotelliaaviaisen aika. No kuinka hyvin? No kun me katsottiin sellanen outo leffa. Rush Hour. Niin. Ne oli niin tyhmiä. Ne oli niin tyhmiä se on. Se Amerikka. Huomenta. Minne menee aamupala? Tuolla aamupala. Eiks täällä ollut aamupala? Kiitos. Oli siellä samassa paikassa, missä käytiin eilen syömässä. Mistä on aamupala? No, kiekana. Mistä makkara tää aika on muuten? Ykkösestä 10 pekonia sellainen. Täs 9 miinus. 9 miinus on pekoni. No. Me ollaan syöty. Nyt me mennään hotellihuoneeseen. Tuu mami. Se ei joutu aina ottaa välillä. Ai jaa, mua joutu aina. Paitsi joskus myös mua. Hei. Kävellään.
Kävellään. Mä enempää, että sä lennät siitä, kun sä... No niin, katsopas nyt eteenpäin. Tonne se talven lukoja unohdit sen. Nyt me mennään, jatkaa nukkuu. Lähdetään pitämään yksi posetunti. Mä jouduin sitten varaan ajan hierojalle näin niin kuin ensiapuhätää, koska mulla meni painitreeneissä vähän toi selkä jumiin. Ja se on ollut nyt sitten tosi kipeä, niin käydä ykkösen. Tarvii käydä vähän hierotuttua sitä. Ei enää kato vanha pysty tollasiin painijuttuihin, mitä te teette. Ymmärrät, että me tehtiin takaperin kuperkeikkaa ja siitä piti yrittää mennä käsillä sen isompana. Joo, se on. Mitä sä luulet, miten se onnistui meikällä? Se on aika vaikeeta. Oi. Me nyt mennään siis posetunnille. Ja mennään tonne sen jälkeen Wolfille. Wolf? Niin, VFC-keskustasalille. No. Meinaatko vielä muistaa? Vitsi, sulla on hyvä muisti. Huonosti, mutta niitä en enää käyttää. Tää on kyllä Mikä toi vielä? Paras sali Suomessa. Hands down, paras sali Suomessa. Oi vitsi. Vanha kuva. 2013. Tässä kunniapaikalla Killen vierestä. Sitten täällä on kuule Miss Umppu. Tästäkin on muutama vuosi aikaa. Sitten täältä löytyy kuule paljon nimiä, mutta täältä löytyy rakas siskoni Janika Kuusisto. Hän on kuule nuorin suomalainen, joka on voittanut Body Fitness-kisat. Hän oli 15-vuotias. Ja sitten tsiikatkaa nää bikinit. Ne on mun koristelemat. Ja ne oli kuule aikamoinen työ niitä koristella. Tää on oikeaan. Posetunnit on nyt poseerat. No niin, katsotaan. Ne ei lopu koskaan. Silmä! Mä menen käymään tämmöisellä hätähierojalla. Hätähieroja. Mutta Alina, tuu! Tosiaan toi lapa on niin kipeä, että sen pitää oikeesti käydä siellä lääkärissä. Oli vähän tämmönen mielenkiintoinen yö, kun se vihlo koko ajan toi selkä, mutta katsotaan, saa nähdä, voiko sille tehdä mitään, vai onko se vaan revähtänyt ja joo. Hiero se irti. Sitten vaan niinku lepo, jos ei muu oota. Katsotaan, mistä löytyy 2C. Ai helppo, tuossa 2B. Oota. 2C. Siinä on 2C! Apua, kun mä pelästyin. Mitä? Se onkin täällä. Mikä? Täällä on. Mikä? Hätähieroja. Hätähieroja. Tää kohta. Täältä lavasta niin kun vihloa. Onko se kun sä nostat kättä suoraan eteenpäin? Tuntuuko vihlasu tuolla lavalla? Ei tunnu vihlasua. Ei mitään. Ei, kyllä mä niinku tunnu, se on koko ajan niinku arka, että ei tunnu semmos niinku vihlasua. Joo, mitäs siinä kohtaa just. Joo. On se, missä sun peukalo on, niin on se kaikista. Joo.
kipeä? Se on jumissakin. Oh, sieltä tulee ihan siis tunteen saman tien. Okay. Jos vedetään tänne niin kuin... Katsotaan mitä tää vasenpuolisena. Joo. On täälläkin pientä. Kope siellä! Pikku mustukka! Nyt mennään meidän lempiravintolaan. Täällä käydään joka kerta, kun me käydään Tampereella. Syvä. On täyttävää. Iso annos. On kyllä aika järkyttävä tää avisiin dokumentti. Ja nyt varsinkin se sen kuolema, niin kun se puhuu tässä, että se ei jaksa ja että se kuolee, jos nämä asiat ei muutu. Surullista. Surullista. Kuka siellä? Pikkunen. Alina, syötä. Onks kiva syöttää? Silloin. Onks raskasta pitää? Niin, jos se olisi raskasta, että sun äsit on, että on kuumaa. Ai on kuumaa? Serkku, eikö? Joskus multa tuntuu siltä, että me niinku vaan tunge. Niinku, että miksi me kidutetaan tätä, että miksi me niinku pakotetaan se juomaan. Niinku toukulla maitoa. Ihana tuolla. Mitkälle? Mitäs jos on mahassa, niin mä tunnen, kun se hengittää sellaisen söpön pikku pulahduksen. Nyt me ollaan kaksin menossa Hampton Bay-ravintolan avajaisiin. Mistä ne pilkkuu? Ei se mulle tiedä. Eikä mikään. Niin ton Harri Syrjäsen uuden ravintolan avajaisiin. Daniel tiputetaan matkalla, kun se jää treeneihin. Mutta tiedättekö te naiset sen tunteen, kun te valmistaudutte ja noi äijät istuu sohvalla ja venaa sua. Ja sit kun sä oot valmis, niin sit ne nousee siitä ja alkaa tekee sitä omia juttuja. Oh please. Oh please. Kävi just niin. Sä istuit sohvalla ja söit. Arttu istui sohvalla ja teki jotain tietokoneella. Sitten kun mä olin valmis ja seison ovella, niin Arttu rupesi putsaan kenkiään ja Daniel rupesi tekemään jotain, en tiedä mitä. Tää mä kusella. Okei. Okay. Sori, saanko mitenkään siitä? Oikeesti. Oi, että on niin pahoilla. Onks pitänyt kun sitä housuja? Kyllä te naiset tiedätte. Sopivasti. Joo, katsoin, vahvasti tää meidän YouTube-pariskunta täällä. Mä toin sut kerrankin vähän paremmin syömään, niin nyt sit saa niinku oikein mahan täydeltä. Mikä se oli lohta? Joo, kiitos. Kiitos. Saat olla mukava, niin saat oven avauksen. Tää nyt oli tällainen hyvin nopea visiitti, koska toi ravintola oli aivan täynnä. Joten me suurin piirtein käveltiin se ravintola läpi. Sillain hissun kissun. Ja nyt me lähdetään syömään. Oot sä tosissas? Mä en... Se oli oikein. Oh my god. Mä oh my god.
god! Hylätty! Mä uusin sen. Ja sit sä seisot tuolla. Luulet sä, että mä oon tyhmä? Uhkakka! Pipo pois. Ei vittu. Tää pitää mennä. Tää pitää poistaa tää. Hyvät katsojat, mä voin selittää teille. Uudestaan. Hyvät katsojat, mä selitän. Me ollaan nyt tässä Itäkeskuksen kohdalla. Ota, mä teen uudestaan, koska mä pyhin. Me ollaan nyt tässä Itäkeskuksen kohdalla. Jees, mä tosiaankin päätin lähteä Turkuun. Kävin tämmösen Defendo henkilösuojelusseminaarin. Okei, cut. Eli yksi, älä pyöri sinne tuolella. Ja sitten kaksi, älä sano jees, eli mä päätin, vaan mä päätin. Mä päätin tosiaankin lähteä Turkuun. Uudesta. Tosiaankin pitää jättää pois. Mä päätin lähteä. Mä päätin lähteä Turkuun. No kun sä kaivat taskuja sitten. Kestää kauemmasta. Mä päätin lähteä Turkuun Defendo-seminaarille. Moi moi! Joo, heippa.